kaikkein eniten kannustavaa on se, kun sun ympärillä onnistutaan. Ja mua kannustaa eniten se, kun mun henkilöstö onnistuu ja saadaan hyviä juttuja yhdessä aikaan. Maailman kannustavin yrityskaupunki on varmasti semmoinen, missä on paljon yhteistä tekemistä. Siihen kaupunkiin mahtuu paljon keskustelua, siihen mahtuu erilaisia mielipiteitä, mutta päätökset syntyy ja asiat menee eteenpäin. Ja aina silloin tällöin, kun on tarpeen, niin kootaan voimat ja tehdään yhdessä ja näytetään muulle maailmalle.